Autteli, mä kuvaan sulle tän, koska sä varmaan halusit joskus nähdä oikean höyryveturin. No siis tää ei oo oikea, no sä varmaan itse näet. No siis tää on oikea, se on toiminut. No nyt, musta on niinku, niin mä en osaa selittää siis. Tää on oikea höyryveturi, niin mä oon Venäjällä yhdellä asemalla, koska me lähdetään junalla yhteen paikkaan, niin sä varmaan oot halunnut nähdä oikean höyryveturin. Mä en ajatellut, että höyryveturit on näin jättiläisiä, kato kuinka iso rengas. Mä en halunnut nähdä kuinka paljon näin isoja. Mä luulin, että ne on niinku pienempiä, niinku Tuomas veturijunia. No, mä luulin oikeasti, että mä voin mennä sillä. No sitten, kun mä tulin tänne, mä taisin, että se ei oikea. Tai niin. No siis, niin. Että moikka. Mä tulin jossain melkein 2 kuukauden päästä, että niin.